No niin, nyt rupeaa homma olemaan sillä mallilla, että Skyline on vihdoin tuolla nosturilla ja ruvetaan katsoa vähän vaihelaatikkohommaa ja voimansiirtopuolta. Rakas kyllikki saadaan sieltä ajoa ja tota näin. Nyt sitten innolla lähdetään rakentamaan siihen uutta vaihelaatikkosysteemiä. Siellä oli aikaisemmin R33 vakio. Iso loota, todella hidas vaihtaa. Nyt jos me saataisiin sinne vaikka Samsonassi tilalle, se olisi aika herkku. Ota lompakko nyt mukaan! Käydään mobiile mei! Mörkökokoinen tää laatikko täällä. Se on se R33 iso laatikko niin kuin tämän. Joo. Mutta tosiaan hidas. Se on aina, kun on tavallaan synkropohjainen laatikko, niin on se vaihtaminen paljon hitaampaa. Suoraan kytkennässä, kun ne pystyy menemään suoraan kytkentärenkaat niin kuin lyömään vaan vaihteen sisään, niin se vaihtoaika on niin paljon nopeampi. On. Ja sitten tietysti siinähän on niin kuin suorakytkentähän on kahta perusperiaatteeltaan, on H-kaavio ja sekventaali. Niin. Ja niistä H-kaaviossa tapahtuu niin, että siellä on kolme siirtäjätankoa yleensä, jotka siirtää haarukkaa, jotka vaihtaa sitten vaihetta. Sekventaalissa on taas rumpu, jossa on sama ajettu kolme siirtäjähaarukkaa, mutta yksi akseli tavallaan pyöritämällä liikkeellä ohjaa niitä. Joo. Jolloin samaan aikaan aina, kun se pyörähtää, ne kaksi menee väkisinkin. Eli sekventaali on silleen toimintavarmempi, koska Joo. se on väkisinkin, kun se akseli pyörähtää, ne kaksi asiaa liikkuu. Niin. Mutta sitten H-kaaviossa kahta tikkua liikutetaan yhtä aikaa. Joskus voi tulla häiriö, että toinen ei liikukaan, niin sitten H-kaavioissa on, jos siitä tulee vikaa tai niin sanotusti tuplakytkennän nesto on rikki, niin sitten voi tapahtua tuplakytkentä ja sitten se on snap, crackle, box. Joo. Onko niissä sitten ne hammastukset, niin onko ne erilaisia niin kuin jotenkin suorakytkyssä ja H-kaavioissa? Onko ne niin kuin rattaat jotenkin eri niin kuin laisia? Rattaan profiilit on hyvin pitkälle samanlaisia, eli ehkä itse rattaan hampaat on samanlaisia, mutta sitten kun mennään kytkentähampaisiin, millä kytkentä tapahtuu, niin siinä on ero. Eli sekventaalissa yleensä kytkentähammas on paljon matalampi kuin H-kaavioisissa. H-kaavioisissa se kytkentärenkaan liike on pidempi kuin sekventaalissa. Okay. Ja kulumiseen vaikuttaa vähintä sellainen kuljettajan käyttäytyminen tai mahdollisen sytkäkatkon, kuinka hyvin sytkäkatko on rakennettu. Joo. Ja sytkäkatko on tietysti tässä teidän lajissa, kun ajetaan driftingiä, teillä on niin paljon wheelspinningiä, niin sytkäkatkon tekeminen on todella haastavaa. Et yleensä sanoisin, että sytkäkatko ei driftingissä toimi hyvin. Eli se on se kuljettajan motoriikka, mikä vaikuttaa sen vaihelaatikon kulumiseen. Joo. Eli se jää pyörii kuitenkin siellä osat sen verran paljon, niin kuin vaikka siellä olisikin moottorissa katko. Niin, ja sitten tavallaan se tulee niin moottorista on katko, ja sitten kun teidän pyörä sutii, niin sieltä rupeaa tulemaan vastakkaista voimaa. Ja Joo. se aiheuttaa tämän epäsynkron siihen. Joo. Koska teillä on tavallaan se tienopeus ja moottorin nopeus kautta välitykset, ne ei ole niin kuin balanssissa. Niin, että se menee eri tahtiin. Joo, mutta se kuljettajan motoriikalla on hirveä merkitys siinä. Ja siinä on, niin kuin, jos puhutaan käyttäjistä, niin toisilla saattaa olla kolmeen kauteen, ei vaihdeta yhtään osaa, ja jollain saattaa olla puoli kautta ja vaihdetaan koko kytkentälinja. Joo. Ja myös itse joskus tavallaan eri lajeja ajaneena, niin kun opettelin ajaa suorakytkennellä, niin ikään 1000 kilometrin jälkeen oli koko kytkentälinja ihan soseena. Ja sitten seuraavan kerran, kun olin aina vähän enemmän, niin 2000 kilometriä avattiin, niin ei mitään tarvinnut vaihtaa. Että se on myös se on semmoinen motoriikka-asia. Mikäs niin tässä on nyt sitten ensimmäinen asia, kun katsotaan, että okei, meillä on tässä vaihelaatikko ja meillä on siellä moottori ja meillä on kardaani, niin mitä tässä niinku ensimmäisenä pitäisi sitten alkaa niinku suunnittelemaan, kun tuommoista niinku vaihelaatikko upgradeausta haluaa miettiä ja tehdä? No, kun lähdetään miettimään, niin totta kai ensimmäisenä on hyvä nähdä kori, että onko fyysisesti rajoitteita minkälaisia, että miten sen mahtuu se vaihelaatikko. Sitten miettiä sitä, että mikä moottori meillä on, että löytyykö siihen moottoriin sitten niin kuin kytkinkoppaa, minkä perään suoraan löytyisi se laatikko. Joo. Ja sitten kun on yleisimmistä näistä viritysmoottoreista kyse, niin silloin melkein aina löytyy niin kuin Samsonilta ainakin löytyy valmis kytkinkoppa
vaihtoehto. Että ostakaa toi kytkinkoppa tai Samsung sitä ostettua sen kytkinkopan, millä saadaan sitten suoraan se kytkinkoppa siihen, välilevy siihen ja sen jälkeen vaihelaatikko siihen. Pystyykö tuosta käyttämään niin kuin esimerkiksi tuota omaa kytkinkoppaa, niin kuin, että minkälainen, vai onko se mieluummin sitten ostaa niin kuin suoraan, no, vai mitä siinä niin kuin suositella sitten? No se riippuu aina vaihtoehdosta, että joillain on jotain on niin kuin, tämä laatikko on näin pitkä, niin tästä tuntuisi hullulta laittaa tähän perään kytkinkoppa. Meillä olisi vaihelaatikko täällä. Joo. Eli sitten riippuu aina sitä moottorista, mikä on. Et moneen moottoriin löytyy jonkun automaattin kytkinkoppaa tai sitten niin kun on sellaisia jälkiasennustehtyjä kytkinkoppia. Et, ja sitten no Pemaren Z-pää kytkinkoppaa käytetään Pemareissa. Et siellä löytyy yleensä monta eri vaihtoehtoa, mistä sitten toteutetaan. Joo. Et tänä päivänä on niin paljon niitä kytkinkoppavalmistajia ja laatikkovalmistajia, että he on joku tehnyt jotain joskus. Joo. Se on järkevintä käyttää yleensä niitä. Et mä luulen, että tähänkin moottoriin me löydetään kyllä kytkinkoppa tosta aika helposti. Automaatin kytkinkoppa käy. 25, 26, 30. No niin, joku niistä kytkinkopista, niin sitten me saadaan siihen löytyy. Sitten katsotaan tietysti kytkinakselin spoorit. Pitää katsoa, onko millä spooreilla teidän kytkinakseli on. Ja sitten katsoa, että löydetäänkö me siihen sopiva akseli vai pitääkö se tehdä kastomoituna sitten se akseli. Se oli muistaakseni Z32 boardilla. Samsungilla on muistaakseni joku 200 vähän ylitte eri kytkinakselin vaihtoehtoa. Et yleensä on aina joka moottorin se moottorin oma spooritus ja sitten löytyy eri, jotain tyypillisiä kytkinakselispooreja. Esimerkiksi Pemarin 350 on tosi yleinen kytkinakselispoore. Kun on ne asiat katsottu kuntoon, tietysti pitää katsoa, että tänne saadaan jotenkin järkevästi kannakkeet tehtyä. Ettäkö on hyvä? Tadaa! Romukuormas tolle. Mä teen tähän tällaisen neliön. Tää näyttää just siltä. Kuka sä nyt sit niinku loppupeleissä teki? No mä suunnittelin ja leikkasin ja hioin ja sitten Jouni hitsas. Sen piti mennä nukkumaan, Jerry tuli yöllä hitsaa, sit sen piti mennä nukkumaan ja sit Vesanto hitsasi tänään loppuun, kun se heräsi. Niin nyt mä saan tän osan valmiiksi. Ja yksi syy, miksi mä en oo vielä opetellut hitsaa itse, on se, että mä voin edes, on edes yksi asia, mitä mun ei tarvitse. Eli mä teen 99% kaikesta muusta. Miten asennat Samson Assin autoasi? Tää on tämmönen... Onkin yks Markku! Asennusvideo. Markku asennusvideo. Tehän aika kätevästi siinä. Hyvä kalu hemmas. Sit mä opparin puolelle. Tää on yksin tosi perseestä. Kiristää mutteri ylhäällä ja alhaalla, kun ei ole niin pitkät kädet. Wow! Vittu ei millään käydä. Wow. Vittu. On parempi kuin kaupasta ostettu. No vaan. Ja sitten täytyy miettiä kardinaalin lähtö. Minkälaisen kardinaalin lähdön me halutaan sen? Morjesta. Terve. Missäs me nyt ollaan? Me ollaan Comet Oy:llä. Me ollaan tehty kardinaalin hommia tuollain 50-luvusta. Okei, eli tiedätte mitä pitää tehdä. Kyllä. Tämmöiselle. Eli tää on tota noin niin Skylineista, mä vähän soittelinkin tästä, että mitä pitäisi tehdä. Ja ajatuksena se, että rattinivel tulisi tonne päätyyn ja tää olisi perässä ja tää olisi kiinni siinä autossa ja sitten tosta tulisi 60 senttiä jatkoon, niin onnistuuko se? Onnistuu se, mutta tää liukuosa pitäisi säilyttää, koska kaikki siellä autossa elää. Mitkä asiat siellä niinku elää sitten? Siellä on kone- ja laatikon kannakkeet. Joo. Ja sitten perän kaikki kumipuslat. Kaikki. Joo. Antaa myöten. Ja loppuviimein, jos ne olisi terästä, ne kori elää sen verran, että se painaa kasaan tätä tai vetää ulospäin, niin se rasittaa siellä laatikkoa ja perää. Eli jossain pitäisi niinku olla liuku? Jossain pitää olla sellainen vähintään 10 mm liuku. Joo. Mikä on semmoinen niinku suositeltu niin kuin liukumäärä tämmöisessä sitten? No kyllä me nyt eletään aina siinä niin kuin 30 millin kohdalla, että se alkaa riittää jo niin kuin tommoseen jäykkään peräänkin. Se on aika paljon loppuviimein. Syöksä se mitenkään siitä niin kuin kestosta se? Ei, mä voin näyttää tuosta tommosen liukuosan. Nää on tällaisia, se tulee tuolta ulos, se tulee semmoisen parikymmentä milliä. Joo. Ja sitten kun se vedetään kokonaan, se on tossa nyt kokonaan niinku urilla. Niin, elikkä se osuu kuitenkin saman verran koko ajan. Oli. Joo. Se sitten niinku
mikä tahansa se mitta. Niin, kyllä. Ja se on koko matkalta uritettu tänne saakka. Aa. Ja täällä on sitten vastapuoli. Elikkä näitä on niinku oikeasti ihan turhaa yrittää katsoa niinku millitarkasti. Niinku siinä mennään niinku enemmän pieleen. No tavallaan. Et pitäisi olla sitä väljyyttä. Että. Joo. Tää antaa tosi paljon niinku liikevaraa. Jopa sit jos on jäykkä akseli. Niin. Joo. No siis nythän tää homma menee uusiksi, koska mä oon kattonut tonne niinku haara, tai te, mikä tää on, niinku semmonen Pemarin sen, mikä laippa se nyt on sinne? Niin se hardinivel, se kumi. Niin, ja sit siihen oli näytellut sen kumilaipa, mikä mulla nyt on lautassa, mutta ilmeisesti mun ei sitä tarvii hakea nyt tänne, koska... Joo, se ei kannata, siihen ei saa esimerkiksi tällaista kiinnitettyä. Et me tehdään tällaiseen jako, sit kolme jako. Joo. Sinne kiinteästi siihen laatikon päähän. Joo. Ja jos täällä olisi kumi välissä, niin tää pääsis elää ihan joka suuntaan. Ja sitten se menee epätasapainoon juurikin tämän takia. Joo. Ja saattaa sitten vääntää kaikki rikki, kun se muljahtaa. Sä näet nyt tän ekan kerran, ja mä sanon, että mulla on 1,39 metriä väliä, ja mulla on nyt siellä laippa siellä Samsonasin päässä, niin mikä on niinku oikeasti järkevä? Mikä olisi sun sellainen, mitä sä tekisit itselle? Mä kysyin ensin, että paljon siellä on tehoa ja kierroksia. Suunnilleen 9000 kierrosta, ja sitten teho pyörii 700 ja 900 välillä, riippuen niinku säädöstä, että miten me sitä, mutta 8500 on varmaan se, mitä me tullaan suunnilleen. Siinä alkaa nämä nivelet ole aika nöyränä, mutta budjettiratkaisu olisi se, että pantaisi tämä jäykällä laipalla tänne. Sitten jos halutaan oikeasti kestävä, niin käytetään tätä nivelkokoa. Tähän pantaisiin isompi keskitappi, 35 millinen, nyt se on 30 millinen. Ja lähdettäisiin uusilla osilla kokonaan tämä takapään rakentaa loppuun saakka. Niin se on se kestävin vaihtoehto. Jos oletetaan, että nämä vanhat nivelet kestää ja halutaan, että lompakos pysyy leipään rahaa, niin sitten mennään näin päin. Tämä tulisi suoraan sinne kolmiolaippaan laatikkoon niin kovana. Meillä on nyt tilauksessa sellaisia muutoslaippoja, jossa on niinku se kolmiojako. Niin. On sekä pikku että iso ZF-lle. Joo. Ja sitten siihen tulee vähän erilainen laippa kuin tämä, mutta todella lyhyt ja isolle nivelelle. Niin se puutataan sitten siihen jaomuutoslaippaan. Minkälaisia hintoja, niin jos lähdetään osista? Niin kun... No kun mennään tuonne 500 hepaa yläpuolelle, niin joudutaan käyttämään näitä järeempiä. Että kaikki on paksumpaa niin, ja hyvin suojattua. Tämä on yksittäin 200-300 välissä tämä liukuosa. Tämä on se kallein palikka näistä. Joo. Nämä on 50-70 plus sit työt, mitä joutuu tekemään, että sen saa muutettua. Nivelet on noin 100 vaihtoineen. Kaikki osien hinnat ja kaikki nousee koko ajan ihan järjettömyyksiin. Niin. No kyllä, jos haluu 800 hepaa tehoille koko kardaanin uuden, se on siellä 1200. Joo. Ja pituudella kanssa on merkitystä, että jos tämä olisi yksiosainen, siinä pitäisi olla täysin sama kulma sekä laatikossa että perässä. Joo. Ja näin pitkä kardaani laskurin mukaan niin kestää semmoinen 5000 kierrosta kolmetuumaisena. Et sit se alkaa vääntyä keskeltä. Aha. Et sitä pitäisi kasvattaa sitä halkasiaa, että se pysyy läjässä. Okay. Se kestää niitä kierroksia. Sit se ei mahu enää kardaanitunteliin. Niin. Mites nyt sitten, että kun aina vähän sillä, että mistä mittaa tommosen, niin mitä tietoja niin kun sä tarvit, että jos halutaan uusi kardaani, niin mitä mittoja sä niin kun tarvit siihen? Tärkein on mitata laipasta kannatinlaakerin kiinnitykseen tai vaihtoehtoisesti seuraavaan laippaan. Eli se laipa, siinä on helppo ottaa mitta. Niin kuin joo, tämä kun heiluu aina vähän. Niin, mutta autossa, niin jos autossa jos mittaa, niin onko se niin kuin aina sen ruuvin keskellä? Joo, ruuvin keskellä. Ja aina, niin kuin, jos on tämmöinen kohde, niin aina niin kuin keskellä tavallaan niin kuin tämmöistä pyöreitä. Joo, keskelle pyöreitä muotoa. Niin. Ja sitten tänne laippaan. Onko tuossa, tässäkin mä mietin just sitä, että kun se on siellä autossa kiinni, niin tää laippa on niinku jossain X-asennossa, mutta tämähän on niinku
koko ajan samassa paikassa, niin mä mietin, että tossa pitänyt ottaa niinku tohon se mitta periaatteessa. Joo, voisin siihenkin. Tai sitten, no joo, no itse asiassa tohon, niin. Koska toihan ei muutu toi. Mut tuota, sit kun meillä on se liuku siinä, niin, ai niin no sit ne mittavirheet korjaantuu. Niin, niin, no totta, totta. Ja laakeri tosiaan pääsee elämään tässä, niin sehän liikkuu pituussuuntaan. Joo. Niin, sekään ei ole niin tarkka. Mut et, helpointa yleensä sillä, että jos vaihtaa laatikon, laittaa sen paikalle ja katsoo kulmat oikein. Ja sitten käy ilman kardania mittaamassa laipasta keskelle laittaa. Saako siihen sellaista laippaa siihen laatikon päähän, saa. Missä olisi niin kuin neljä reikää? Ah, neljä reikää. Ja kohdistus siinä keskellä. Koska silloin pystyttäisiin laittaa tällainen laitto, missä on valmiiksi reijät, niin suoraan siihen kiinni. Mä oon nähnyt sellaisia laittoja, mutta mä en tiedä mistä niitä löytää. Ja sit tää suoraan siihen. Luro. Elikkä nyt kun me oltiin valittu tämä, niin ihan noin niinku silleen vinkki vitonen, niin seuraavat ketkä tilaatte tämmösiä, niin kannattaa soittaa seuraavalle työvaiheelle ja kysyä mikä kannattaa. Niin nyt sitten tämä meni siihen vaihelaatikkoon. Ja sitten vaihelaatikosta tällä se tulisi niinku suoraan siihen. Joo. Sitten kiinni. Siihen tulee nivelväliin ja toi liukuosa. Ja nyt se pysyisi niinku vakiona vielä tässä vaiheessa. Niin tämä säilyy hyvänä, tämä, kaikki täällä etupäässä. Sitten jos perä vaihtuu tai kun se vaihtuu, niin sitten voidaan rakentaa vahvempi. Eli tuohon ei tarvitse tehdä sit mitään muuta kuin uusi putki vaan niinku tähän asti. Tämä itse asiassa sopii tälle putkelle. Oho. Okay. Ja me saadaan se sovitettua ainakin siihen. Okei. Okay. Elikkä se olisi niinku sitten... Niin, niin. No se olisi kyllä ehkä järkevin tossa kohtaa. Niin saisi sitten sen niinku... Tommosen niinku hyvän liuun, oikeasti hyvän liuun tohon. Niin, kyllä. Ja kestävän, se... voimaa kestävän liuun. Tosta saa vielä semmonen 1000-2300 heppaa ainakin läpi. Niin, niin. Eli mitä sillä lasketaan? Eli katsotaan, mitä se kestäisi yksiosasena kierroksia. Tuo on nyt 3 tuuman putkella. Kardaanista tulisi 55 tuumaa pitkä. Niin. Niin critical speed on 4900 kierrosta. Eli miten paksu sen pitäisi sitten olla, että se kestää sen 9000? Sen pitäisi olla tuommoinen 4,5 tuumaa. Niin kuin yksiosasena? Yksiosasena. Eli siihen toi pituus vaikuttaa siihen, just se pituus tuumiin aina. Joo, se lähtee taipumaan siitä keskeltä. Sitä ei pysty 3 tasossa tasapainottaa niin tarkkaan, ettei sinne keskelle jäisi joo. Värinöitä. Mikä on niinku maksimipituus sun niinku järkevään yksiosaseen kardaaniin? Onko se niinku jossain metrin vähän päällä? No joo, riippuu tietysti koneen kierroksista. Niin. Vakioautossa toimii ihan mainiosti. Niin kuin jenkeissä toimii ne 3-tuumaiset putket 1,5-metrisenä. Niin. Mutta nyt kun on kierroksia se 9000, niin 3-tuumaisena se olisi 40 tuumaa. Mutta tälleen näin niinku ajatuksena sä suosisit, niinku, tai ylipäätänsä niinku kaksosana olisi niinku sen saa... Totta kai, niinku ja kulmien takia se on hyvä, siinä on aina vähän pelivaraa. Sitten. Kyllä. Niin, ja se on niin pitkä matka, millä se lähtee väännöttää sitten. Että... Niin, kyllä. Mut metrin mittainen kestäisi. Joo. Silloin kun rakennatte tämmöstä, niin ottakaa siihen seuraavaan työvaiheeseen yhteyttä, niin pääsee paljon helpommalle, ei tarvii uudestaan tehdä. Soitto vaan, niin katsotaan mitä voidaan niin. Tehdä. Mutta hei, kiitoksia tästä niin, mutta varmasti paljon informaatiota, mitä minä en tiennyt, eikä varmaan moni katsojakaan tiedä, niin jatketaan sitten tästä, kun saadaan projektia eteenpäin. Yes. Kiitoksia. Joo, se kardan tekeminen oli se, meinaa mennä melkein viimeiseksi vaiheeksi, koska sitten meillä tarvii olla nämä kaikki kasattuna tänne, että me saadaan oikeasti se mitta. Koska sitten jos sit ruvetaan tuosta mittailemaan, kun se otetaan laatikko irti ja kytkin koppaan, niin se mittavirheen tuleminen on paljon isompaa. Totta kai liukujokessa meillä on paljon pelivaraa, että se ei ole niin tarkkaa. Mutta sitten meilläkin on niin kuin Samsung sillä
toimittaa asiakkaalle, niin kun laatikko tulee, niin me voidaan toimittaa niin sanotusti sokealaatikko. Eli siellä ei ole sisuskaluja, mutta siinä on kardanilaippa valmiina, jolla saat mitoituksen katsottua siinä korityövaiheessa jo. Okei. Okay. Käyttäjiä on niin paljon erilaisia, ja sitten kun meitä driftingiin, ja siellä on tosi paljon niin kuin vaihdot on mitä missä, milloinkin, minkälaisessa kisatilanteessa, niin onko tämmöisessä vaihelaatikossa minkälaista takua sitten, kun siihen ostetaan uusi laatikko nimenomaan vaikka driftingiin? Ilman muuta tavallaan, vaikka on kilpailusta kyse, niin Samsung on siitä erilainen valmistaja, että se on niin kuin antaa niille takuun. Ja sitten mä itse touhun Suomessa niiden kanssa, että sitten ei tarvitse lähteä vaan sähköpostilla I have broken gearbox, please help. Vaan sitten voi soittaa mulle ja sitten yhdessä voidaan katsoa, että mitä on tapahtunut. Et Samsonasilta mä oon saanut aikoinaan semmoisen lupauksen, että jos asiakas ei ole kohtuullisen ajan aikana tyytyväinen vaihelaatikkoon, että miettii, että nyt se hajosi ja on kaikki pilalla ja sun muuta ja ei haluakaan jatkaa ollenkaan, niin se voi palauttaa ja saa rahat takaisin, mutta se on kohtuullinen aika. Se ei, että jos on vetänyt kauden silleen ja sanoo, että mä en halua palauttaa, niin ei. Mutta se on tämä palautustakuu ja se on tietysti se äärimmäinen tilanne, niin, että koetaan, että asiat ei ole mennyt hyvin puolin tai toisin. Mutta sitten yleisesti, jos tulee jotain ongelmia, niin meillä on sellainen, että me halutaan tiedonkeruu autosta, joka on meillä mahdollisimman täydellinen, että me nähdään, mitä siellä on tapahtunut ajaessa. Sitten me avataan laatikko, katsotaan yhdessä ja keskustellaan kuljettajan kanssa, mitä on tapahtunut ja mikä on niin kuin kohtuullista, laitetaan laatikko kuntoon. Ja sitten jos se vaikuttaa, että se on niin kuin meidän näkemyksen mukaan kuljettajan virheellistä käyttöä, niin sitten me haluttaisiin niin kuin nähdä ne inkaarit kanssa. Ja sitten meiltä tulee vaikka kaveri sitten, että mennään yhdessä ajamaan ja katsotaan, mitä tässä tapahtuu, että mitä sä nyt teet tämän laatikon kanssa. Et koska se on niin kuin parasta sitten. Yhteistyössä etsiä, mitä on tapahtunut, ja yleensä se ratkaisu on sitten löytynyt sieltä kyllä. Mutta se tietysti edellyttää, että takuasioita käsitellään, tarkoittaa sitä, että laatikon pitää käydä meillä. Et sitä, jos sitä on sitten se kaveri tai Reiska tai Pertti tai silloin kattonut, niin sitten me nostetaan kyllä kädet pystyyn. Et jos siellä niin se on sinetit ja jos ne on avattu, niin sit meidän on pakko vaan nostaa kädet pystyyn. Mutta niin kuin sillä lailla, että siihen on niin kuin yhteistyöhalukkuut katsoa se, että mikä se on se ongelman juuri ja sitten selvittää se ja sitten mahdollisesti kehittää asiaa sitä myöten tai ja sitten katsoa niitä kustannuksia sitä mukaan, mitä siellä on niin kuin sitten tapahtunut. Just näin, ja yhteistyössä on etsiä, koska motorsportissa on aina tulee joskus tilanteita ja haasteita, mutta siinä tosiaan on se, että yhteistyössä ja hyvässä hengessä kehittää etsiä, mitä jos on tapahtunut. Ja sanotaan näin, että tuossa Samsungin niin kuin segmentaalien kanssa, niin kyllä se, mitä mä sanoisin, jos niitä on, mitä mä Suomen olisin myynyt ehkä 100, ja niissä on ehkä ollut noin viiden kanssa ongelmia, ja yksi on palautunut minulle niistä. Mutta sekin on palautunut, ja hänelle on hyvitetty täyslaatikon hinta, että se on silleen niin kuin koettu touhuta, että sitten jäisi kaikille hyvä fiilis siitä asiasta, ja on silleen koettu, että kun nämä on kalliita ostoksia kuitenkin, niin, puhutaan yli 10 000 euron ostoksesta, niin se on tärkeä, ja sehän on tässä teidän lajissa semmoinen ehkä niin kuin haastava paikka. Kyllä. Et hyvin kertoo tämänhetkisestä niin kun tilanteesta ja Samsungin suosiosta, että meillä on tällä hetkellä noin 3-4 kuukauden toimitusajat, koska maailmalle menee niin paljon Samsungin laatikoita tällä hetkellä. Minkä maalainen tämä itse niin kun Samsonassi on? Eli mistä tämä niin kun tulee? Minkälainen niin kun siinä on se valmistaja? Valmistajaketju, minkälainen systeemi siinä on niin kun siinä taustalla? Se on Liettuassa toimiva yritys ja ne tekee itse ne vaihelaatikon osista käytännössä kaikki. Et totta kai tulee jotain alumiiniaihioita ja tulee niin kun lättyjä, mistä tehdään rattaat, mutta se on Utenassa tuolla niin kun aika lailla keskikorkeudella ja vähän enempänä toimiva tehas, ja siellä on 60 henkeä hommissa ja niillä on noin 2004 halli just valmistu tänä vuonna. Niin ne tekee paapainoon vaihelaatikoista on niin kuin tuotannosta noin 95% ja 5% on sitten iskareita. Joo. Teillä on niin kuin Suomen jälleenmyynti kautta niin kuin, ja sulla on toi Docboxi. Joo, Docbox on, joka toimii Vääksyssä, ja meillä on Suomen jälleenmyynti Samsungin laatikoille ja iskareille. Ja meillä toimii Vääksyssä ne vaihelaatikot ja huollot ja sitten iskarihuollot tarvittaessa. Kyllä, kyllä. Normaalistihan ensiövälitys on 1, niin tästä me päästään 1,526, se on niin kuin tiheimmillään, ja 0,7 harvimmillaan. Joo. Et me saadaan kumpaankin suuntaan siitä normi 1. Onko se niinku kuiva osa sitten se? Ei, se on kanssa samassa öljyssä. Niin, eli sieltä täytyy ottaa sitten niinku ensin laatikosta niinku öljyt pois. Öljyt pois ja laatikko pöydälle ja kansi auki ja sitten kaksi ratasta vaihtaa siihen kansi kiinni.
Okei, elikkä ne on siellä ihan. Onko siinä joku välitila sitten vai onko se samassa? Joo, siinä on sellainen välitila. Okei. Mulla on laatikoita, niin kun, jotka on asiakkaalla saattanut olla jossain Starletissa ja sitten ne siirtyy Pemariin, niin me saadaan kaikkia natsaamaan. Me saadaan sovitettua ne kopat ja kaikki muut ja karnan lähtö ja se ensien välitys ja kaikki. Että jotkut asiakkaat on käyttänyt samaa laatikkoa kolmessa autossa. Niin kun on suunnitelmat muut. Paljon tommonen niin kun sitten maksaa se tai niin kun ensivälitykset rattaat, niin onko ne minkä hintaisia suunnilleen ne? Se on raketit? Se rataspari on 400 alvinolla noin. Joo. No mä lähden yleensä mä pyydän asiakkaalta niin kun hänen haluamansa huippunopeuden. Sitten mä pyydän renkaan halkaisijan, koneen maksimikierrokset, oletettu peränvälitys. Sitten mä lasken hänelle karttoja semmoisen ABCDE vaihtoehdon, missä näkyy että kaikki huiput tähtään. Mihinkä ne toiset vähän yli, toiset pyrin tarkkaan siettää, toiset vähän alle. Ja sitten hänelle annan ne, lähetän sähköpostilla, hän sitten katsoo, mitkä hänen mielestään olisi hyviä. Joo. Ja sitten sanon, mitä mä suosittelen ja sitten siitä valitaan. Että. Eli sitten me lähdetään tänne syöttämään. Ensin mulla on täällä ohjelma, mihinkä mä syötän ensin 8500 telosmaksimikierrokset, mitkä hän kertoi. Tai oletetut, mikä tulee. Me lähdetään transferi ykkösellä, sitten final drive, eli peränvälitys. 6 ja 4, 6 välillä. Jos lähdetään sille nelosella laskemaan, niin se sattuu aika lailla tuohon haarukkaan. Eli taikka 4,12 vaikka, koska se oli sitten se yksi, mikä oli molemmin päin sama heitä siellä. Tuo kierrostieto, myös ensivälitystieto, perävälitystieto, renkaan halkasia. Tuossa laitetaan vaihevälityksiä, mitä olisi. Niin tällä se menisi 238. Ja ykkösellä 92, 100, 105, 105, 108, 103, 238. Elikkä tää on viisivaihteinen. Joo. Ja se on, toi RS on aina viisivaihteinen. Tää RS 90. Joo. Sit normaali sekusta on 4, 5 ja 6 vaihteista. Okei. Okay. Et mitä mä haluaisin, niin ehkä 250 on lähempänä sitä kuin 230. Mitä mä niinku haluaisin sen pyörimään. 180 jos mennään poikittain. Mm. Ja se tarvii pyörimisnopeutta siitä ehkä 3,40 niin kuin enempi. Oisko? Mm. Oisko 40? Oisko? Onko se? No silloin se on 2. No 2. Niin no sit se menee sinne 2,30 aika lähellä kyllä. 180 on niin kuin kova vauhti. Mennä niin kuin että tavallaan sinne että se, sitä kovempia vauhteja me kyllä ei kulmas mennä. Niin, niin. Me saadaan sitten tolleen niin kuin ja käppyränä siihen, että me nähdään niin kuin tavallaan, miten se eri vaihteella vaikuttaa. Saa tätä kuvaa. Sitten taas vielä tehdään näin. Ja niin kuin mehän saadaan sieltä laatikosta erilaisia tietoja, jos halutaan ekuun. Eli siellä on paikka öljylämpötila-anturille. Sitten siellä on tietysti se potentiometri kertoo sen, jos puhutaan segmentaalista, sen vaihtamistilanteen. Eli ne on sellaisia niin kuin hyviä asioita kerätä vaikka tuonne niin kuin ekuun talteen. Se öljylämpötila on sinänsä hyvä semmoinen niin kuin merkki, kun puhutaan laatikosta, että aina kun laakerivika tai jotain rupeaa tulemaan, niin se öljylämpöhän nousee. Joo. Tuosta öljylämmöstä, niin minkälainen siellä on se öljyn kierto kautta, niin kuin, miten se on niin kuin se jäähdytys ja loiske varmistettu siinä, että joka rattaalle on niin sitä voitelua. Sehän on tärkeä. Joo, toi on hyvä kysymys. Siinä on niin kuin Samsungissa on 2 tai 3 laatikkoa tähän käyttöön, jos puhutaan sen perus H-kaavio. Siellä on ihan roiskevoitelu. Sitten tulee se normaali sekventaali. Ja se normaali sekventaalissa on mahdollista tehdä ulkopuolisella öljypumpulla ja öljylauhoittimella roiske. Et siellä on suuttimen paikat ja siellä on lähdöt. Eli jos haluaa, niin sinne voi laittaa ottaa sieltä öljyn ulos, laittaa sitä menee lauhuttimen läpi paineella ruuttaamaan rattaille. Sitten kun mennään siihen RS90, joka on se oikea tuote, paras tuote sanotaan driftingiin, niin siellä on sisäinen öljypumppu ja se ruutataan joka rattaalle. Okay. Mutta sitä on mahdollista sitten tavallaan niin kuin laittaa siihen lauhdutun erikseen, jos haluaa. Onko siellä sitten joku kiertoruuvi tai siellä, joo, siellä on roppu, mistä voi ottaa niin kuin kierron just, sinne just. Ja sitten laitat jonnekin, niin kuin, eikö sekin jo vähemmillä lähdetään, että putkella niin kierrättää tuon alueen. Sekin on, mutta tietysti driftingistä ja vetojen pituudet on sellaisia, että se ei ole relevanttia teidän lajissa. Okei, niin eli se ei lämpene se laatikko niin paljon? Ei. Eniten tietysti lämmittää se, jos rupeaa niin kuin akselit erkanemaan toisistaan ja hammaskosketus menee pieleen ja tulee ihan fyystä kitkoa. Mistäköhän semmoinen sitten? No, se tuli siitä, että jos akselit pääsee erkaneen, koska siinä vaiheessa kun 200 pyörii, niin ne pyrkii ne akselit koko ajan repii toisiaan kauemmaksi. Koska, ja sitten jos ne sallii, että jostain syystä vaihelaatikon rakenne olisi semmoinen, että se sallii ne akselit etääntymään, niin sitten sinne tulee kitkaa, se hammaskosketus menee pieleen. Joo. Että se on semmoisia, olen nähnyt, että on
ei Samsonsin tuotteen, mutta olen nähnyt sellaista kolme ratakierrosta oikein mörkömoottorilla, niin ne on sulannut ne rattaat. Niin, eli se on niin kuin ollut isolla väännöllä, isolla vaihteella väännöllä. Niin kuin. Joo, ja silloin on saatu ne akselit niin kuin erkanemaan. Joo. Että joissain just tavallaan vakio, Samsonsillakin on niin kuin jotain tuotteita, esimerkiksi se Z-Fan, niin kuin mikä on tarkoitettu rallikäyttöön alkujaan, ja sitten käytettiin jossain maissa, driftingissä on jotkut käyttänyt. Mutta sitä mä en itse suosittele, koska siinä on just se, että ne akselit on niinku tuettu päistään ja siinä on pitkät matkat akselin tuen alla. Niin silloin ne akselit pääsee erkanemaan ja sitten se tekee sen asian just, että ne rupeaa niinku lämpöä ja hajoa. Se mitä mä katsoin silloin sitä avonnaista laatikkoa, niin siinä oli monta eri lokerikkoa, pidikkeitä niille niinku akselille. Että onko nimenomaan tämä just sitä, että se pysyy niinku ryhdissään se akseli? Joo, niin. Se on se, niinku se idea, että siellä on niitä tukipantoja, eli laakerointipisteitä, jolloin ne akselit ei pääse erkaneet toisistaan. Joo. Ja Samsung on se hyvä, että heidän niinku palvelu tänne Suomeen on tosi hyvä, että me saadaan osat tosi nopeasti. Et käytännössä kun mä tilaan ennen kello 2, niin ne on seuraavana päivänä 2 aikaa Lahdessa. Okei. Okay. Ja sitten laatikoiden mukanahan tulee niinku sellainen muistitikku, jossa on sitten kaikki laatikon käyttöohjeet ja kaikki tämmöiset räjäytyskuvat sun muuta, että pääsee niinku kiinni niihin asioihin ja data sitten jostain niinku olemassa, että mitä sinne on niinku, mitä se on syönyt, koska varaosien tilaaminen on sit, jos käyttää jossain muualla huollossa, niin on, ei tarvitse sanoa, että no tää kolmosen ratas. Se on aika vaikea, että on helpompi sanoa, että osa numero 26 ja osassa on koodi. Mm. Että kaikki Samsungilla tehdyt rattaat, niin heillä on sosiaaliturvatunnus. Eli ei ole kahta saman numeroista ratasta, koska he haluaa sillä niin kuin jäljittää sen raaka-aineen valmistuserän, oman valmistuseränsä, valmistuspäivän, karkosoerän. Niin, eli ei pelkästään niin kuin ratastyyppi, vaan jokaisella rattaalla on oma identiteettinsä. Okay. Niin, eli kaksi kirjaa löytyy niin kuin. Joo, että ne löytää sen jäljittää sen valmistuserän, valmistuspäivän, raaka-aineen erän, mistä se on tehty, että pystytään niin kuin seuraamaan se asia niin kuin. Ja sitten pystyy katsoa sitten, että jos on mahdollisesti samassa erästä niin kuin tullut muita ongelmia. Joo, niin sitten tiedetään. Jokaisesta erästä menee niin kuin heillä on oma labra, mikä menee sitten tavallaan tsekkaukseen ja karkaisuun ja kovuusmittaudukseen. Joo. Mites nyt kun tässä tapauksessa siinä on tällä hetkellä toi haarukkahomma, niin mitä tarviiko siihen niin kuin. Pystyykö tuota käyttää enää vai pitääkö siihen tehdä joku? Eikö tavallaan esimerkiksi, jos tulisi vaikka semmoinen kytkinkoppa, että se kytkinkopas ei ole näitä valmiuksia, me halutaan se kytkimen niin kuin työsylinteri sinne kytkin akselin ympärille, niin sitten me valitaan vaan sellainen työsylinteri sinne ja siihen sopiva laakeri, eli kytkin käy edelleen sinne sama kytkin, mutta sitten se vaan se käyttömekanismi muuttuu vähän siinä. No mun täytyy tehtaalta kysyä, mitä ne tähän suosittelee, että mitkä vaihtoehdot on olemassa, ja sitten lähtee siitä katsomaan. Joo. Tämä on hyvä olla avuksi. Kalle laittaa, että onko tällainen tai. Tässä mä olisiko tämän joku suoraan. Tämä on tyyppi 900 saavin laakeri. Koska tässä meillä kumminkin oli tossa tilaa vaikka kuinka. Eli se yhtä on, että jos on pidempi tai pienempi, niin sitten kun teillä on se painelaakeri, niin sitten otetaan, niin sitten otetaan se mitta sille spacerille. Eli. Noin, nyt ollaan mitattu, että tämän rinkulan, joka osuu siihen kytkimen hampaisiin, niin tämä kuuluu olla tästä pinnasta 122 milliä. Niinkö matka. Kaikki on suorassa. Ja sit laitetaan tää tohon laakerin pohjaan pitkin. Meneekö sitä? Noin. Se on 60.28. No niin, ja jotta tämä ei olisi siis liian helppoa, niin että tämä pintahan ei oo sama kuin tämä. Kuten näkyy, että me ollaan laskettu nyt tästä pinnasta. Ja tossa se nousee, tossa se laskee, tossa on tollanen rako. Nyt te pitää laskea myös näiden kahden erot. Eli 56.5 miljoon spaceri. No niin. Jos haluatte millin tarkkoja hyviä osia ynnä muuta, jos haluatte ihan mitä vaan kustomia osaa, niin Saarlinilta saa kiiltäviä osia oikeesti. No niin, näytäs mihin tää on nyt, että tää osa. Ja minkä takia se. No tämähän on tämä. Vai kerroitko sä tämä on nyt se kuuluisa spaceri, mitä varten mä mittasin tuossa aikaisemmassa pätkässä. Niin. Sitten laitetaan täältä vaan millilleen oikein. Kato, istuu tonne hienosti tollain noin.
tossa on tollaset syvennykset, kun tässä on tällainen korotus. Mä en nyt sit kattonut, miten päin tää menee. Et se, miten päin tää nyt istuu tänne, ei oo se lopullinen vaihtoehto. Älkää nyt se alkaako huutamaan. Kas näin? Se on äänes. Mihin toi oli niinku tarkoitettu toi osa? Olis toi Samsonossiin tarkoitettu? Tähän kokonaisen, tähän pakettiin tarkoitettu. Tähän Samsonossiin? Samsonokseen tarkoitettu ja Tiltonin tolle. Joku no, muu, kenellä on kans Samsonas tyyliä rallia ja... Niin kaikki tarvii. Jos sulla on Samsonas, sulla pitää olla tällainen. Ha. Se ei ole mahdollista edes pulttaa. Okay. Koska Samsonas haluaa, että sä käytät tätä. Niitten suosittelema. Niin. No, tämä jakohan ei täsmää tän neljä, jonka millään. Mikä juttu tämä? Miksi en ole tehnyt niin suoraan tuohon? No, koska jokainen on yksilö. Hmm. Jos sulla on lyhyt akseli, niin sulla voi tulla vaan sentin spaceri. Niin, että sehän määrittää akselin pituus sen. Miten tehdään kytkinpolin stoppari? Mä en sitä tiedä, mä kerron teille. No, nyt mä tiedän, mulla on tässä ohje. Tässä. Laput. Katserin pesulappuja ei ole enää pohjittaa. Eka, renkaat pois maasta ja pitää laittaa auto pukeille. Miks nosturi? No nosturi olisi ollut kivempi, mutta tehdään nyt ohjeiden mukaan. Laitetaan tää nyt Jaakon jaloille. Toi kytkin ilmataan silleen, että kun sä painat kytkintä, niin se ei saa irrottaa kytkit, vaan se osuu niihin kynsiin. Sitten ruuvi auki, ruuvi kiinni ja taas täpätään kynsiin asti, ruuvi auki, ruuvi kiinni. Ja sitten sen jälkeen, kun se on vähän se ilmaa, niin auto käyntiin, vaihe päällä ja painetaan kytkintä koko aika niin kauan, kun nähdään, että tämä pyöriminen tavallaan loppuu. Ja sit se käsijarrulla pysäytetään pyörimiin ja katsotaan, että pyöriikö ne vähän nostat ylöspäin. Jos ne alkaa liikkua, niin vähän kytkin takas. Ja sitten katsotaan, missä kohtaa on poliin. Ja siihen kohtaan pitää tehdä polin stopperi. Mitä tuolla tapahtuu sitten tuolla itse ohjaamon puolella, tuolla missä kaikki magic tapahtuu? Että... No eihän siellä sitten, kun me saadaan tuon laatikon paikka hahmotetaan, niin sitten meidän pitää totta kai ruveta hahmottaa vaihekepin paikka. Että mihinkä kohtaan se vaihekeppi tulee. Ja sitten tietysti niin kun... Onko siinä eri vaihtoehtoja sitten, että kun nyt meillä on toi mötikkä tossa, missä pyörii asiat ja sit kun sieltä tulee keppi ylöspäin, niin että minkälaisia vaihtoehtoja meillä sit on siihen? No, keppi on tavallaan näin standardi, mutta sit keppiä me voidaan pitää, se voi olla laatikon etupuolella tai laatikon takapuolella. Joo. Elikkä se antaa sitä pelivaraa. Siinä on se ehkä se noin 5 sentin alue, missä se ei voi olla, koska siinä kohtaa tulee se laatikon tökö tulee alas. Tai sitten tietysti erikoislinkku voisi se siinäkin olla. Joo. Mutta niin standardioisista ei ole niinku se alue on niinku mustana siinä. Nyt meillä on täällä vaihekepin sovitus ja tällä on löytetty oikea paikka. Ja näyttää siltä, että se siihen mahtuu olemaan. Ja sitten tänne vielä käsijarru, niin sitten tulee hyvä. Vai mitä? Mm. Monta vaihet meillä on? 7. Joo, tossa se on hyvä. No niin. Onko nyt hyvä? Se on hyvä. Me ollaan onnistuttu asennuksessa. Ihan hyvältähän tää näyttää. Kivan värisiä ositeella ainakin täällä. Joo, äijä on kuulemma käynyt täällä vähän jeesaamassa eilen, mä kuulin juttuun, että... Se on aina mukava käydä katsoa, mitä on tapahtunut. Kyllä. Joo, se on Kometi Kardania. Elikkä tää setti tuli... Ja sitten tähän tuli kuin sovitekappale vai mikä? Ei, mä laitan tähän vanhaan kasvotin tähän, että tähän saa paksutu putki. Joo. Koska tää oli sopivalle putkelle. Nyt tää on niinku 76mm putki, kun tää on 75mm putki. Joo. Ja sitten täällä on tää liuun paksuus on nyt 40mm. Joo. Tää sisäpuoliosa. Ja se on niinku... Käyttöpituus on tossa, mutta siinä on niinku vielä ton verran matkaa tonne. Eli tässä on elikkä niin... meidän on tämä mitta oli niinku tohon. Joo, se ja... on suurin piirtein. Eli tässä on 36 milliä sisään painumaan ja ulospäin jo niin, saman niin. verran. Niin, eli sulla on periaatteessa tässä on et vaikka se mitta olisi mennyt niinku sentinkin... Niin, no periaatteessa ei... joo, koska en mä... Mutta se olisi vaan syönyt sitä pelivaraa sitten, tavallaan niin, tämän liikevaraa. Niin me halutaan siitä myös vahva, koska sehän ei vissiin hirveästi liiku se akseli. No ei pitäisi. Niin. Niin kuin... Voi olla, että tulisiko sinne sentti, niin, tota noin, niin, no en mä tiedä tuleeko sinne senttiikään.
Sitähän ei voi tietää, se pitäisi olla joku kamera siinä ja kuvata tavallaan ajon aikana sitten. Niin. Sen voisi itse asiassa tehdä joskus, että kuvaa joo, sen ja sitten laittaa jotain niin kuin väriä siihen vaikka. Kyllä, tämä on nyt 636, koska se kokonaispituus oli 1432 niin. Milliä. Tämän pätkän pituus on 795 milliä tuohon kohtaan, niin tämä on 932. Jos tätä nyt vähän kääntää, niin 930, niin siinä on jo, niin kuin, se on vielä tossakin vahva, niin tässä on jo sitten sentti. Ja jos se on sentti mennyt mittaus vielä lyhyeksi, niin täällä on 1620, se on jo 13 milliä. Joo. Väärä mitta, niin silti täällä on 2 senttiä pelivara liikkuu. Miten tommonen niinku katsotaan toi? Mä teen se silleen oppinut tosta vanhalta mestareilta. Kannattaa tunnustella enemmän niinku aistivaraisesti ja manuaalista toimivia koneita. Niin katsotaan se niinku alueelle ensin. Joo, mä katsoin sen niinku suurin piirtein alueelle ja sitten jos siinä on iso hetki, mistä iso hetki johtuu. Tai se katsotaan tai hetki. Tässä on käynyt niin, että laakerikohta on itse suoraan ja mä lisätän sen laivan, niin se laikka on tehtävä. Okei. Okay. Eli toisin sanoen, että tehtävä on takaa pätkä ja laitetaan paitsi. Niin, niin. Joo. Paljon tommosessa on nyt tällä hetkellä kierroksia tossa? Mitä? Tässä on 700. Joo. Niin et se on melkoinen vauhti sit kun se laitetaan täyteen kierrokseen. Niin no täällä on just tavallaan vuoteen 400. Ja siinä pystytään jo saavuttaa kyllä se haluttu semmonen tärinä, että se ei sille sitten niin on erityyppisiä tasapainotuskoneita. Mittaa herkemmin pienemmin kierrokset, ei tarvii vuotta aina turhaa ikään siitä kuuteltaan. Joo. Tää niinku niin paljon kaupalliselle. Tosin tää on myös ärsyttävä tarkka. Niin kun on kiinni väärää suuntaan painaa, niin sit se on ihan perselle. Painava akselihan tää on tällä hetkellä. Mites toi tukilaakeri, mikä nyt tossa vähän huonokuntona, niin miten se vaikuttaa tähän tasapainotukseen? No tää ei oikeastaan, se ei vielä toimi, että se niinku näkyy, että se tässä oli huonossa kunnossa, mutta se poistuu tasapainotuksesta. Joo. Ja se tekee sitä, ei se niinku... Tämän kisan menee vielä sitten. Ja jos epäilyttää, niin puhistuttaa sisältöä ja ruuttat sinne sikafleksiä täytyy. Ja sitten ton, tiedätkö, vähän auki ton, että saat vähän lisää. Joo. Tää kumimassaa laitat sinne, niin aivan varmaa pistää seuraavaksi. Joo. Niin. Ja sitten vielä silaus siihen. Joo, viimeinen silaus. Viimeinen silaus, niin. Etupätkään vaan takaa. Niin. Laitetaan takapätkään sitten myöhemmässä vaiheessa. Episodi kakkosessa. Joo. Sitten kun sä rikot ton takapätkän. Niin kyllä. Siellä ei ollut mitään, että ehkä vaan sitten kun. Sitten kun. Täällä tehdään kardaneja tai teippihommia, aina jää kuplia. No niin, se yes. Alkaa olemaan siinä ja me ruvetaan
viemään sitten sitä Lahtea, Lahden suuntaa ja joo. Kiitoksia. Kone. Mennään vielä nostaa. Mä nostan jo. Noni. Nyt laitetaan. Nyt mennään ajelulle. Nyt kun ajetaan. Nyt kun ajetaan. Mä yritin pyörittää tätä kardaania, että toi lankeri menisi tonne yläpuolelle, mutta ei se varmaan mene pyörittämällä. Joo, ja sitä lankeria voi laittaa eka. Nyt te näitä jänniä aikaa. Joo, sitä on painaa, kun sä et yritetään edes pitää tätä. Mä painan ne aika pohjassa. Ei ole pyöritä jakoa vielä. Miksei? Sä voi painaa sen siihen kiinni ensin. Miks? Varmaan pyörähtää siinä kohtaa, kun sä painat. No ei, kun se pitää... On parempi, se on tässä. No siis, mä haluan, että mä autan kääntää sitä. No. Kato! Täydellistä. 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 En mä sitä tiedä, mutta täydellistä. Onko se nyt sama joku, kun on samalla mitoilla tilattu? Joo, tää on pakkilukko. Eli kun sä haluat vapaalle tai pakille, niin tuolla ylhäällä on semmonen vipu, minkä sä vedät pohjaa. Muuten se ei mene, ettei käy sitä, että sä luulet, että sä oot vaikka... Missä suunnassa se on se pakki? Miten se menee se pakki? Mä en tiedä sen. Eteen, se on ihan edessä. Eli se on niinku, se jää vapaalle, kun tökkii eteenpäin, se jää vapaalle. Ei, se ei mene vapaallekaan ilman, että sä tänne pakkilukon pohjaa. Sen takia, että jos sä ajat vaikka ykkösellä, mutta sä kuvittelet, että sulla on kakkonen tuvassa, niin sä et saa vahingossa pamautettua tätä laatikkoa vapaalle. Okei, eli pakkilukolla vapaalle ja sitten... Pakille, kyllä. Pakilukolla, se on niinku sun suunnassa. Joo. No niin, eli meillä on vaihelaatikkoa vaikeampi paikallaan, mutta mikään ei yhdistä niitä, niin meidän pitää tehdä tällainen putki sinne. Sitten otetaan tällaisia nippoja, mutta eihän näähän ei käy tähän putkeen. Niin. Enkä mä oikein usko, että kuuluu vaan tohon niinkö päähän hitsata, niin pingutetaan sisäreikää isommaksi, että me saadaan tää mahtuu ja sitten vasta hitsataan se siihen, koska en mä usko, että tää on järin kestävä, jos mä vaan painan tän tähän holleen. Voi se olla, että se kestää, mutta nyt on paljon fiksumpi laittaa sisälle ja sitten vasta hepota tosta. En minä näistä tiedä, mutta... Ihan kun tehtaalta tullu osa. Ihan viimeisen päälle. No niin, se on vähän lämmin. Kato, eikö se on hyvä? Saatana, kato, eikö se on hyvä? Saa on siihen lenkkiä vähän vielä. Herroksen Sakke, mitä sä oot nyt tekemässä? Me säädetään vaihtoehtoja. Älä jännitä, se on vaan kamera. Mä oon jopa tottu siihen. No hyvä. Siis miten sitä pitää säätää? Mitä toi niinku tarkoittaa toi säätäminen? Elikkä säädetään se, että se vie sitä, että ei vaihe lähde menemään yli. Joo. Että se pääsee vetää yli sitä vaihdetta. Jos täällä on jouset, mitkä ottaa sen kepin vastaan. Joo. Säädetään niin, että ensin vedetään toi vaihe päälle. Jätetään siihen ja sitten pyöritään ne jouset sitä vasten. Se tuo myös sen, että se keskittää sen kepin sitten. Joo. Voidaan testaa ne lopuista pystystä. Elikkä mistä sä osaat nyt niinku säätää se oikeaan kohtaan? Elikkä siis kun on vaihe päällä. Vähän sisäänpäin. Kerropa vielä, että jos meidän pitää niinku säätää toi joskus niinku itse. Niin elikkä millinen rakotulkki väliin. Joo. Sitten vaihe päälle. Ja sit hakee sen oikein. Nyt kun tää... Nyt jos me pyörittäis toi kokonaan auki, niin toi keppi menis vielä tästä, kun vaihe on päällä, niin tästä aika paljon se eteenpäin. Se menis yli se, niin. Että se siirtäis sitä liian pitkään. Joo, joo. Ja millinen rakotukki sen takia väliin, koska täällä kumminkin kaikki elää, että siinä on joku elämisvara. Joo.
mitä kulla sun on päällä. Mä yritän tehdä tästä täydellistä. No. Niin. Mä voin sit kuvata. Se ei siellä menee vaihteet. Sama nyt, määrä niin takana kuin eteenkin. Mm. Eli käsken meni vaihteet sisään siis. Joo, nyt sä huomaat, että kun tää toppaa tähän. Joo. Nyt kun sä vedät ton vivun, nyt se menee vapaalle. Joo. Ja sit siitä sit pitää vaijeria kireillä työntää eteenpäin, niin on pakko. Joo, se ei vaan. Siellä on tällä hetkellä rattaat vaan. Tai dokit vastakkain. Nyt on viitainen päällä. Joo. Tosta kun paukuttais silleen, että kolme. Mitä vittua? No mut sit siellä on vaan dogit vastakkain. Ei se vasta. Ei se kato. Joo. Se vaatii se, että se pyörii. Joo. Kun mulla on se messulaatikko, niin tossa laatikossa on yksi asento, että kaikki vaihteet menee tosta noin vaan päälle. Mm. Ja silloin kai pakki menee. Joo. Pitääkö sen tulla uloskin täältä vielä? No siinä vielä vähän se. Vetää ruiskulla noin sitten. Mm. Tämä 2.2 vai 2.4 litraa? No paljon meni lattialla? No. Sehän siinä on. Rätillinen. Katsotko? 3-5 edes. Minkä paljon tää rätti imee? Siis tää homma meni, silleen, kun mä kysyin sitä täyttöä, niin sanottiin, että takapropusta. Ei mitään, pullo auki, siinä on pitkä letku sinne, puristetaan sisään. Otetaan vittu, uusi pullo, letku sisään. Ah, täältä paluu jo ulos. Sitten mä aloin miettiä, että tässä on vasta 1,5 litraa ehkä mennyt. Ja tässä mä oon antanut vähän aikaa loratella lattialle tätä. Mut jos sen olisi kysynyt ohjeita, se olisi mennyt kerralla nappiin. Kui? No koska mä olisin täyttänyt sen tuolta kyljestä, mistä kaikki muutkin täyttää. Mut nyt mä täytin sen tosta perästä. Mut siis tonhan saa nyt selville sen, että otetaan se kaikki pois sieltä ja laitetaan uudestaan. Se on, sillä mä ainakin saadaan se. Näinhän se on muuta, niin, ei se muuta kuin vaan pultti auki ja... Koska se sit jos siellä on liian vähän öljyä, niin se on niinku huonompi juttu sitten. Painelma se. Painelma on. Joo. Onko nyt aika? Valtaasti ei oo mun nilkkoja pois. Oota, mä otan vielä IG:n tähän messiin. Kattokaa, tätä ei jää kolme kameraa sen takia, kun laitetaan vaineen ylköselle. No ihan varmasti kuuluu, kun puhuu, tää on niin vitu hiljainen auto. Noni, aika hyvin laitetaan tuo 4. Lotta 1! Sulla on 3 päällä siellä. Ei oo 1. Aika vittu kun aika kolaus oli. Miten voi kolahtaa tolleen? Ai se on niin raaka. Onks se niin raaka? Jännä, että se meni silmään vasta kun nosti keskipyörä. Varmaan dogin pissiin vasta asettua. Okei, okay. Eikö mä mietin äsken kun mä laitoin kytkimen pohjaan, menin taaksepäin, niin ei kuulunut mitään ääntä, mutta sit kun mä nostin kytkimen ja ylös, niin ihan hirveä pamous ja sit meni vaihtaan. Katsoin ihan yhtä hämmentävä tilanne kuin sultakin. En tiedä, oliks se jotain alkukarkeutta tai jotain. Joo, ei vedä. Joo, eli laitan kytkimä pohjaan. Mä menin taakse tai se meni silmään vastaan. Säädetään tätä stopparia. Tuo sun ilme oli aika priceless. Vitsi, kun sä oot kameraa. Joo, tälleen ei kuullut toimia.
niin auto on ylhäällä vai? Niin tosta mä painan kökkit, katso takapyörää milloin se pyöriminen loppuu. Mä oon nähnyt tota noin, että on semmosia numeronäyttöjä, missä mikä vaihtoehto on, niin tuleeko tonne joku anturi, mikä lukee sen vaihteen? Sinne se tulee sen, niin kuin me sanotaan, rummun perään tulee anturi, potentiometriksi sanotaan, mikä tunnistaa sen pyörivän liikkeen. Ja se tuntia vie sen tiedon sillä vaihenäytölle, mikä vaihe on sisässä. Sitten sinne kepin ja laatikon väliin on mahdollista laittaa se voima-anturi, jolla voidaan sitä sytkäkatkoa tehdä. Niin, eli se tunnistaa työnnön ja vedon. Niin. Elikkä siellä on sitten näitä anturit sille tietokoneelle, tai tuonne ohjainboksille. Mitä? Koetas nyt uudestaan selittää. Eli, oliks se on flatsit? Flatsit! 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 Tasaisesti tasapaksuu paskaa. Tosta napista tulee tasapaksuu paskaa. Se vaihe. Eli se et pysty tasakaasulla vetämään, niin mä voin lukea... Tasakaasulla? Tasakaasulla. Vittu, okei. No niin. Ai, me ei vähän tämä yrittää. No eikö. Ihan vaan sukka siltä vedetään. Niin, eli mä voin lukea tästä tämän, miten tämä ohjaa. Lue vaan, mä osaan sit kytkeä. No niin. No niin, nyt lähtee. No niin, niillä on 2-2. No niin. Ai, tuo sivukin välissä. Tukee, otetaanko se ottaa 2? Tää on mitään sitä. With this input setup clutch active, switch at the EQ will retard timing preventing the engine for at the normal rate, this allow for the driver to remain the full throttle without overpinging the engine. Type cause the method used limiting engine speed retard ignition timing fuel cut stop injection. Hei. No. Hei, panos. Vanos. Oi. The vanos inlet cam digital input cam. Pistetään vanos tohon. Pistetään vaan, olis kyllä mitään pemarin moottorin myynnä, olis toi vanoksen. Vaikka käyttäis sytkäkatkoa, niin käyttäis sit voima-anturia. Et sille saadaan sitä vaihtotapahtumasta, me saadaan jotain tietoa siitä, että minkälaisen vaihtotapahtuma on. Ensinnäkin pitääkö kuski koko ajan kättä kepillä ja sitten kun se heiluu, niin se koko ajan yrittää vaihtaa, vaikka se niin kun, koska sekventaalis on just se, että ja missä tahansa, että vaihekepistä ei saisi pitää kiinni kuin vaihtohetken. Mä itse sanon sitä niin kun monelle kuskille, että vaihtakaa käsi auki, eli kun vaihdatte pienempää, käyttäkää näin päin,
eli käsi on tässä asennossa. Onko se aina tyyppisesti niin kuin ohjataan tavallaan kisa-autossa, että pienemmällä on vähän niin kuin eteenpäin mentäessä jarruttaessa ja sitten taaksepäin? Joo, niin just näin. Ja sille ei käsi auki, jos sä pidät näin, niin sä jäät odottamaan sit sun tapahtumaa. Sä niin kuin liikutat sitä keppiä, ja kun sä liikutat keppiä, ne vaihelaatikon sisällä ne niin kuin siirtäjät liikuttaa niitä haarukoita. Ja silloin voi joskus tulla, että sä vedät vahingossa vaihteen pois päältä tai työnnet eteenpäin, vaikka sä et ajatellut. Joo, se pidät välivaiheella sitten, että sä kuulet rattaan päältä. Niin, niin, että ne kuluu siitä. Et sen takia käsi auki noin, tai käsi auki näin, että sä pidät sen, että pidät kepistä kiinni, vaan pidät sitä, niin kuin, vedät sen käsi auki. Joo. Ja se on niin kuin räväkäät liikettä, että tavallaan, että silloin kun sä vaihat, niin sä kanssa vaihat. Just eikä näin. Mitään siitä väliltä, vaan se, että se on määrätietoista, niin kuin tuk. Just näin. Että siellä on sitten niin kuin kepissä on semmoista rajoittajat, millä me rajoitetaan sitä. Että laitetaan se kokonaisliike niin kuin okoksi ja sitten laitetaan pieni toleranssi siihen ja sitten sieltä tulee rajoittajat. Et koska ne voimat, mitä te kuskit sitten, kun te olette siellä ajokiimassa, niin käytätte, niin ne on välillä vähän rajuja. Niin sen takia me laitetaan sinne rajoittajat. Et me jätetään vähän pelivaraa, koska kaikki on kiinni jollain ja kaikki elää vähän. Et siellä on vähän varaa, mutta sitten tavallaan, ettei te pääse liian kovaa repi sinne laatikon puoleen. Se jätetään sitten sellaiset rajoittajat topparit, että vaikka vedette kepistä. Ei tule takakannestaan. Joo, just näin, että vaikka vedet kepistä kuinka, niin ette te pääse aiheuttaa sille laatikolle sitten damakea sen takia. Et se on niinku suunniteltu tavallaan sitä käyttöä varten, että ei pidä miettiä sitä, että hajoakohan tämä tästä, vaan nimenomaan ei noin, vaan sä vaat sun pitää niinku tehdä määrätietoista liikettä ja se ei hajoa niinku siitä, että se on suunniteltu siihen se laatikko. Joo. Ja se näkee kyllä, niin kuin YouTubessa on paljon materiaalia, mistä näkee niitä vaihtamistilanteista, mistä saa siitä niin kuin kiinni, miten se kannattaa tehdä. Joo. Nyt ollaan aika pitkä vaihteenvaihe siinä, että takarenkaat pyörii jo ja mietitään, että nyt siellä tapahtuu liikettä jo takapyörillä asti, niin mikä siinä on sitten se niin kuin vaihe ennen kuin mennään kisaamaan, että mitä siinä pitäisi tehdä siinä sitten ennen kilpailua niin sanotusti? No osahan menee, niin kuin tiedetään, aina meille tulee kiire on aina, että mennään suoraan, että ne ei ole vielä kaikki osat kiinni, että siellä ajatellaan kisapaikalla viimeisiä asioita. Mutta jos on näin ideaali tilanne, että olisi se, niin kuin se kaunis huhtikuinen päivä ja pääsee treenaamaan, niin kyllähän se ensi alku on niin kuin mitään sisäänajoa, niin ei vaan. Tuossa on muuten ruuvi tuossa IP on tuota takalaivassa. Niin, siis se niin mitään sisäänajoa se vaihelaatikko ei vaadi. Mutta kyllähän siinä aina, niin kuin, mä itse vuokraan ralliautoja ja rallikäyttöön, niin mä sanon ihmiselle aina, että ajakaa muutama lenkki ihan rauhaksi ja tutustukaa, missä se vaihekeppi on. Tutustukaa, missä ne asiat on. Et tutustuu siihen, missä se on ja koittaa niitä vaihtoja. Et tekee ihan, ei lähde ajaa lämä tiskissä ympyrää heti ja poikittaa, vaan ottaa suora kiihtykys ja koittaa siinä harjoittelee sen vaihtamisen. Eli jollekin isolle alueelle, esimerkiksi Josemarassahan on. Joo, siellä on hyvä ottaa siis ihan suora lähtö ja siinä on hyvä sitten niinku leikkiä vähän ja päästä sitten sinuksen kanssa. Ja sitten koittaa vaihtaa sitä erilaisissa tilanteissa. Ja siihen ensimmäiseen käyttöön, mitä se niinku käyttöönotto kannattaa tehdä? No, ilman muuta, jos se on, niinku, se on Josemurassa, että se on esimerkiksi niin lähellä meitä, että kyllä me saadaan sinne joku niinku mukaan. Ja sitten tavallaan on hyvä, jos siellä on läppäri mukana ja on dataa hyvin, niin sitten on erittäin hyvä, jos pystyy lähettämään sen tiedonkeruun meille. Joo. Niin meillä on yksi kaveri tuolla maailmalla, jolla on melkein kaikkiin ekuihin niinku osaamista, että hän voi katsoa, että miltä se vaihtotapahtuma hänestä sieltä tiedonkeruun puolta näyttää. Joo. Ja sitten se on sama sitten, jos joku tekee sitä sytkäkatkoa, haluaa tehdä, niin sitten siihenkin löytyy just samalta insiltä löytyy niin kuin neuvoja sitten siihen. Ja niitä on niin vaihelaatikon mukana tulevissa ohjeissakin on, minkälaista sytkäkatkoa kannattaa lähteä kehittämään mihinkäkin. Tai varsinkin motekin ei kuun siinä ohjeet, mutta kaikkiin muihinkin pätee samat ajat ja samat jutut. On ilmeisesti kuiva laatikko, kun se tulee. Joo. Ja miten sitten se öljyn, että pitääkö siellä käyttää puhdistusöljyä vielä jotain vai sinne laitetaan joku määrääksi öljyä ja mitä sinne laitetaan, paljon sinne laitetaan? Tehdä sanoo ravenoilin öljyä, suosittelee yksi. Mikä ravenoil? Ravenoil. Ravenoil. Joo, mutta käytännössä mä sanoisin, että kaikki laadukkaat vaihteistoöljyt käy. Mikä se on se viskositeetti, mitä sinne, muistaaksä sitä? No, yleensä mä oon käyttänyt itse noissa 90, vai onko se sitten Castrolin sitä 140, onko se 70-140 vai 90-140, mä oon käyttänyt yleisesti sitä. Sanoitko sä sen litratilavuuden paljon? 1,9-2,2, riippuen vähän sitä laatikon kulmasta, mikä niin se asennetaan. Mutta 3 litralla niin kuin selviää. Miten, miten usein noi pitäisi vaihtaa sitten öljyjä? Et onko se niin kuin kausia öljy tai onko se riippuu käytöstä? Tai? Joo, mutta siinä tietysti mä näen sen sellaisena öljyn niin kuin, ehkä sellaisena niin kuin
tuossa kohtaa teidän lajissa, jos mietitään, montakin sä teette vuodessa? 10. No maksimissaan 10. Harjoituspäivinä niin tulee varmaan 10. Ajomäärä on noin 10. Suunnilleen joo. Joo. No. Et jos te teette niin ison investoinnin, että joka ajokerran jälkeen vaihdatte öljyt, te käytte sitten 20 litraa öljyä, jos vaikka maksaisi 15 euroa litra, te laittaisitte siihen 300 euroa kaudessa ja sitten joka kisan jälkeen te tietäisitte, että jos jotain on tapahtumassa. Koska se öljy on paras juoru niin kuin vaihelaatikossa. Niin sä näet saman tien, paljon, että jos, se on kulunut ja missä joo, jos on yhtään haisee palaneelle, niin tietää, että nyt on jossain laakerista tai jossain jotain. Et se on mun mielestä, niin kuin, mitä ainakin niin kuin rallipuolella tehdään, että vaihdetaan sitä öljyä ihan turhan usein sen takia, että me nähdään, onko jotain tapahtumassa. Eli tuossa, kun ei ole sitä suodatit, mikä moottorin öljy on, sä näet suodattimessa, mitä siellä tapahtuu sit tiukasta, niin tuossa sä näet, otetaan öljy alaselle, jota, mitä siellä on. No siinä on siinä itse asiassa R90, kun saatat öljyropun pois, ja siinä on suora, pieni suodatin, niin sä näet. Joo, mutta kuitenkin se, että sitten kun otat kaikki, niin sä näet sen öljyn laadun ja se kokonaisuuden. Joo, just. Mä en tiedä, että sanoiko sellainen kaveri kuin James Dean mitään. Joo. Joo. Se laittoi, kun lähetti Martunakselle sähköpostin. Also, I wanted to say that few words about your RS90. We are absolutely delighted with transmission performance. We didn't have a single transmission issue all season and we have burned off 400 tires with 800 horsepower and lot of grip. We really appreciate support with this James Dean. En mä tiedä sanoo se mitään. Eli kytki pohjaa ja ykkönen on menoksi. Näinpä. Tää on ihan mieltä vitosella. Niinku vitosella tossa noin. Ihan käsittämätön. Ihan käsittämätön. Ihan joka euro arvon. Ihan uusi. Huhu. Ihan. Yes. Niko, otatko Silviankin? Nyt olisi oikein aika kysyä. Tää on ton myyjän markkinat on nyt. Kiitos. On tosi. Kiitos. On hyvä. Mut ohjaus hävisi. Ei se niin hyvä kuitenkaan ollut. Ettei. Se ei ollut vaihelaatikosta. Ei ollut en mä tos ikinä isomman vaihtelut tossa ajanut. Mä jäin karmakoon, mitä sä olit.